1500 tykkäystä videolle, niin tässä on ensi videolla sitten kone paikallaan. Täällä kaveri painaa vaan. Tosiaan tää kameran mikki on nyt käännetty sivuttain. Mä modasin vähän tuota pohjaa, millä se kiinnittyy tuohon kameraan. Eli käytännössä nyt kun mä puhun täältä puolelta, että sen pitäisi ottaa samalla tavalla, mitä mä puhuisin kameran tuolta puolelta. Katsotaan, miten se tällä videolla sitten kuuluu. Tosiaan tultiin Jeren kanssa nyt tänne työpaikalle. Tänään on perjantai-ilta. Ainut tämmönen päivä viikkoa, kun me mennään sinne mökille huomenna, niin ehtii tästä autoa. Ja tosiaan tämmönen köyhän miehen Lamborghini tässä meneillään. Eli Lambo-ovet. Tää eteen paluu 2000-luvulle, tuosta nyt näette, siinä on projekti kesken, kuten aina sitä projektia vaan tulee lisää. Tässä on siis tekemistä vielä aika paljon sovittaa tätä, mutta ajatus miten tässä kulaa on näin. Siinä joutuu tätä lokaria muokkaamaan ja tätä ovea säätämään aika runsaasti, että saa sen normaalisti tuosta skulaamaan, mutta siltä se nyt näyttää. Hahmotellaan tuosta vähän uudestaan, kun Jere tuosta ovea avaa, että mitä toi linja tulee. Eli siitä nousee. Säätöä meillä on siis vielä sen suhteen ja reippaasti vielä. Mutta aika nyt loppuu kesken, niin tehdään sitä sitten loman jälkeen. Mutta siitä ei nyt sen enempää. Meillä rupeaa olla sen vertaa, että me lähdetään tästä himaa päin nukkumaan ja sitten aamulla herätys. Ja kun luovuttaa yhden auton asiakkaalle, mennään yksi kubikki tosta. Sen jälkeen lähdetään suoraan täältä sinne mökille päin. Saa bemari jäädä täksyöksi tänne, taas pitkästä aikaa SMX:n liikkeelle. Se on nyt tämän viikon aikana seissyt täällä. Ensi kuussa tulee sitten 2 SMX:ää lisää tänne myyntiriviin. Sieltä tulee musta 80 tonnia ajettu ja oranssi 40 tonnia ajettu. Rupee näitä SMX:iäkin sitten näkyy liikenteessä. Nyt kun mä oon tässä menossa luovuttaa siitä kubea tonne työpaikalle, mä kuulin äsken, että toi Supra-miitti on tänään ja se on tossa Hyvinkään ABC:llä. Mä käyn pyörähtää sitä kautta ennen kuin mä lähden ajaa tonne Vantaalle päin, jos sais sieltä jonkinnäköistä pientä materiaalia. Ei siellä ollut kuin äsken 4 Supraa paikalla, et ei varmaan jengi vielä kerännyt paikalle. Karo painaa heti aamusta hommiin. Siinä on tosiaan se kubikki, mikä menee sitten asiakkaalle tosta matkaa kohta puoleen. Siinä on kans BC Racing Extreme Drop-alusta alla ja sit kesävanteena JR11. Laitetaan tosta asiakkaalle vielä viikonloppuun oluet kyytiin ja sitten tämmönen hieno JDM-lätsä. Noita lätsiä kun on kysytty, että mistä noita saa, niin tosiaan mamasan.fi, sieltä lifestyle-osio, niin sieltä löytyy sitten noita lippiksi eri vaihtoehtoja, sieltä pystyy tilaa, jos jotakuta kiinnostaa. Vaihdossa meille tuli tämmönen Audi. Oli semi kiireinen aikataulu tossa aamulla, et me nyt hakee Henku ja Inkan himasta. Sit tullaan tonne takas ja lähdetään sit mökille. Samalla testaan tän vaihtoauto, mikä meille tuli vaihdossa. Ei näihin niitä Supria menee kattelee. Toki ohjaajassa voi katsoa, että onko niitä enää siellä vai ei. Mutta tosiaan oletan, että ne on nyt aika lailla lähtenyt jatkaa matkaa. Kun 12 aikaa niitä piti mennä. Joo, taisin saada just sen letkan viimeisen Supran sitten videolle. Et valitettavasti sain nyt tällä kertaa, että olisi pari minuuttia aikaisemmin ollut, olisi saanut koko letkan videolle. Hello! Onko sulla oma lippis? Joo. Onko se hieno? Joo. Skidi check, muija check. Ja ei muuta kuin sitten mökille päin. Tultiin tosiaan perille, nyt ollaan täällä. Tosiaan Inkan äiti ja Inka Broidi on myös täällä, ettei olla siis kolmista. Tää on tämmönen iso mökki, täällä on tosi monta makuupaikkaa ja tsekataan tästä vähän. Siellä on sauna, siellä on benkulle trampoliini, sit tuolla tikaheittoa, frisbeetä, keinuu, hiekkalaatikkoa. Täällä tämmönen ulkoterde. Siinä tosiaan botski, millä pääsee sitten soutaa tonne järvellä. Tässä tosiaan laituria, tosta pääsee sitten uimaan. Tosta kun saunot ja saunan jälkeen tuu tonne vähän uimaan, niin kyllä kelpaa. Safkaa vedetty ja pelattu pihalla ja nyt mennään sitten uimaan. Ja Benkkukin oli niin rohkea, että se halusi mukaan tulla. Katsotaan uskaltaako se mennä tosta. Nyt käydään hetken aikaa vedessä ja siellä sauna lämpimässä, niin mennään sitten sen jälkeen saunaan. Onko se kylmä? Mun mielestä tää on huono tapa mennä veteen hitaasti. Sinne pitää vaan hyppää, niin se on siinä. Wow!
käykää tosiaan saunassa ja nyt taas käydään veden kautta. Nyt tultiin tosiaan soutamaan ja päästiin kaikki tähän potskikyytiin. Ja ei muuta kuin meikin rupee tuosta vääntää tonne keskelle järveä. Aurinko paistaa kyllä hyvin tuolta taivaalta ja on lämmin keli. Luultiin aluksi, että nämä kaikki päivät mitä ollaan täällä olisi ihan sateisia, mutta hyvä keli on kyllä ollut. Onks kiva penkku soutaa? Jää. Onks kiva olla kyydissä? Pitäis vissiin vähän öljyä noita meloja. Mä oon ihan märkä, kun toi ei osaa soutaa. Ja se ei mene videolle. Ken... Kattokaa tätä. Se ihan näin kuuluis mennä. Ei oo tässä kamera ääressä nyt. Laitetaan tästä vyö ennen kuin liikutaan. Huono esimerkkiä muuten näytetään. Ei siis ajaa kyllä vyö kiinni ihan koko ajan. Ei tässä kamera kädessä nyt oltu koko ajan, vaan koitan saada jotain vaihtelua niinku videolle, ettei ole sitä samaa tekemistä koko aikaa. Nyt mennään käymään Inkakaa tuolla jossain lähikaupassa, ostaa jotain. En tiedä mitä, no en mä tiedä, jotain. Katsotaan mitä se kaupassa nyt löytyisi. Otettiin nyt kaupasta kolmas ristikko, ristikko. No näytä meille. Kolmas ristikko tän reissun aikana, koska ne kaikki edelliset on ollut niin vaikeita, että Inka ei ole osannut, vaan sen on pitänyt aina lunttaa viimeiset sivut. Nyt Inka otti helpot ristikot. Ristikko. Vai mikä liian. Mut siis joo, saunaolutta otettiin mukaan ja Benkulle jotain muovailuva hajuttuu ja nyt mennään backiin. 2 hours later. Tässä nyt vähän pohdittiin tähän tylsää mökkipäivää, no ei siis tylsää mökkipäivää, mutta siis jotain vaihtelua, että voisi niinku keksiä jotain. Ja ajateltiin tehdä semmonen pienimuotoinen haaste meikäläiselle, kun me tossa frisbeegolfia heiteltiin ja ajateltiin, että nyt voisi niinku oikeasti jotain vaikeampaa keksiä, niin ajateltiin sillä lailla, mä näytän kohta teille sen radan, että mikä tässä niinku suunnitelmissa. Mä menen siis Inka Broidin kanssa soudetaan jonkun matkaa tonne, ei siis kauhean kauas. Sitten on semmonen kevyempi frisbee, mikä pitää heittää tänne rantaan. Ja tosiaan, jos sitä ei saa tänne rantaa, se tippuu tuon veteen, niin pitää hyppää sen perään, hakea se frisbee ja sitten uida tähän laiturille. Ja tästä laiturilta pitää saada 4 heitolla se tonne koriin. Mä näytän teille nyt, että minkälainen matka tästä laiturilta on tonne koriin. Mä kerron sitten tuolla korilla sen niin sanotusti tehtävän, jos mä en saa sitä 4 heitolla sinne heitettyä, että mitä mun pitää tehdä. Ei siis mikään kummonen, mutta joku semmonen pieni panos tähän koko hommaan. Siitä tulikin mulle jo kyyti toho. Ja tosiaan tää matka tonne korille asti, mä sen juoksen tästä läpi nopeasti. Tää menee tänne ylämäkeen. Katsotaan tosta noin. Täältä, moinka. Täältä kiertää tän trampoliinin. Ja tosiaan tässä on sitten tää kori. Tosiaan 4 heittoa siitä laiturilta tähän koriin. Ja panoksena mitä me keksittiin tässä nyt yhdessä, jos mä en saa 4 heitolla sitä, otetaan lasillinen tuolta kaapista, eli tyhjä lasi. Laitetaan puoleen väliin koffin, olutta. Ja sitten puoli lasia maitoa. Ja siihen päälle vielä yksi raaka kananmuna. Ja se tosiaan pitää sitten kiskasta alas ykkösellä. Ei tässä oikeastaan muuta. Ruvetaan nyt tekemään tätä ja katsotaan mitä tää oikein onnistuu. Kevyt kiekko tosta soutuu veneeltä sen takia, koska tää kelluu veden pinnalla. Tää painavampi kiekko, tää siis niinku uppoo tonne. Niin sen takia tällä painavalla jatketaan tästä laiturilta ja tällä vedetään laiturilla asti. Se on nyt meno. Mä en osaa uida niin semmonen. Tää on hyvä. Eikö se oo ihan fine? Tää on tarpeeksi hyvä etäisyys. Se osuus ei ollutkaan niin paha. Ja nyt mun pitää saada 4 heitolla tää kori. Otetaanko meidän soutajaa?
Odellaan. Tosiaan nyt lähtee eka heitto ja me tos pari kertaa aikaisemmin heiteltiin täältä, niin 4 on semirealistinen. Katsotaan. Hyvä. Ei vielä tyrmätä tätä. Heitto numero 2. Noni, ei paha. Se on siinä. Heitto numero 3. Eli se on tuo trampoliini takana. Ja nyt siitä ohitetaan se. Kattokaa. Kolmas heitto. Ja mihin se jäi? Tähän. Mä tiedän, että jokainen teistä olisi halunnut, että mä juon sen. Niin mä teenkin. Ihan teidän iloksi. Sieltä totta kai otettiin mulle isoin lasi, mitä löytyy. Tuolla lasia bissee. Mä en kyllä tiedä, mikä tää kombo nyt on. Eikö se ole hyvä? Se on puoli lasia. Tässä vaiheessa saatte arvata, kauan mulla menee, että mä saan ton alas. Kaiken pitää mennä kurkusta alas. Se on hyvä. Kananmuna päälle vielä. No niin, siellä on. Eiks näytäkin hyvältä? Oisko mitään niin kuin jotain, että millä sekoittais? Ei oo mitään. Kattakaa, siellä se kananmuna pohjimmella. Eli se tulee viimeisenä klimppinä suuhun. Sinne meni. Benkulle hommattiin ennen tätä mökkireissua tämmönen veden päällä kelluva. Mikä tää auto nyt onkaan, vai onko tää joku auto vai vene? Kokeillaan, että miten se tossa käytännössä nyt toimis. Noni. Mut joo, tosiaan nyt rupeis ole setti aika lailla pulkassa ja tosiaan huomenna perjantai ja lähdetään täältä sitten kotia päin. Lauantai tosiaan varmaan pääsen sinne Porvooseen, sinne JDM-tapahtumaan käymään, tsekkaa meininkiä ja tulkaa ihme sitten moikkaamaan, mitä liian. Tosiaan nähdään siellä mahdollisesti. Mut tosiaan sieltä Porvoosuunilta sit varmaan jotain settiä ottaa ja katsotaan minkälainen meininki siellä on. Mut ei tähän erää nyt sen ihmeempää. Toivottavasti tykkäsit videosta ja me nähdään taas ensi videolla. Ja se on tältä erää. Morjes!